Tervetuloa katsojat. Tyrtsi tässä. Ja minua vituttaa yksi asia tosi vituun paljon. Elämä. Se on sellainen asia, mikä sisältää paljon asioita ja se voi mahdollisesti ottaa sinulle emotionaalista harmia. Kuten se, että minä vahingossa katsottiin mun kynä, niin mä löydä sitä. Ja nyt minä löysin sen vahingossa, että jee, yeah, what the fucking do? Elämä meni nyt siinä vähän parempakin puoleen olevina. Mutta elämää itsessään kukoistaa ja kaikkea, että ei siinä mitään erikoista. Vittu, mutta kun tämä piirtäminen. Mä olisi ollut mitään aikaa pitkää aikaa ja ei ole yhtään talentillista tätä tuntemusta. Vähän aikaa ollut. Se ei haittaa, että jos mä en ole itse halunnut niinku piirtää tai mitään, mutta ei jumalauta tää piirustus käden taito nyt on vähän sen niinku mennyt tylsemmäksi kaikkea vastaavaa. Kerran mie niinku oikein massatuotin niinku ihan okoita piirustuksia, mutta nyt mie on vaan silleen, että kato vittu YouTubesta videoita ja en tee yhtään mitään erikoista niinku piirtämisen kannalta. Ja nyt minä olevina kokeilen piirtää ja minusta tuntuu, että tästäkin tulee kamalaa shaibaa. Tai ehkä hyvääkin shaibaa, mutta jos tästä tulee hyvää shaibaa, niin se tarkoittaa sitä, että minä olen piirtämään niin joka kerta vaan silloin ainoastaan, kun minulla on jotain mikrofonia niinku vieressä, niinku, että minä puhuisin niinku tyyliin jollekin olevina, mutta minä en puhu kellekään, koska digitaalisessa muodossa tämä kaikki kuitenkin tulee ulos. Eli mä en oikeastaan kellekään puhu. Pitäis mun puhua niinku tyhjälle sitten. Ja oletan, että toi tyhjyys niinku mua kuuntelis. Ei jumalauta. Joo, mie kiroilen, mitä siitä. Että tunnutte minulle valittaa sitä, että mä en kiroile paljon. Mie sanon sulle, että haista vittu. Hyvä luoja. Mä haluaisin jaksaa piirtää tämän kokonaankin ja kaikkeen. Mä haluan piirtää paljon. Mä haluan vittu animoijakin tulevaisuudessa ja animoimatia pelkästään piirtämistä. Ja nyt mun pitää jossain vaiheessa niinku tottua siihen, että mun pitää saada niinku jatkuvaa piirustusta esille ja kaikkea vastaavaa. Niin on sekin mukavaa piirtää niinku asioita, mitkä ei sisällä yhtään mitään. Tääkään ei varmaan tuu sieltä mitään muuta kuin yhden poseen ja semmonen poseen, missä ei ole mitään järkeä ja kaikkea. Ja jos mä tulisin olemaan joku sortin animaattori, niin mulla pitäisi olla jo tämä kuva valmis, mitä mä oon nyt tekemässä valmis. Siis tämä kuva pitää olla todellakin valmis. Oi hyvä luoja. Jos animaatio on sitä, että mun pitäisi nopeammin tämmösiä niinku poseja valmiiksi, niin ei hyvä luoja, mulla on tosi hyvä mennä tulevaisuuden nenä edessäni. Niin kokeillaan nopeammin tota samaa posea. Okei, nyt me jumittu. Mä en edes muista, miten minä aikaisemmin tein sen. Se oli... okei. Se pitää olla niinku vaan... yksi pitkä viiva ja sitten pitää olla niinku... Mä oon pikkuhiljaa jo tottumaan niinku olemaan taas niinku hyvä piirtämään olevina. En mä usko oikein siihen, että minä totun nyt olemaan niinku hyvä piirtämään. Kyllä minä tunnen sen tulevan, mutta... mitä tästä tottumusta mukaan tulisi? Mitä nämä isot pallot tuossa on? Mut tapaa, keittä hyvä persä, älkää nyt ruvetko siinä taas marisimaan tyhjästä. Ja keskelle tota pitäis saada pallo, koska niinku pieni pallo. Ja pienen pallon keskelle pitäis niinku olla niinku tämmönen vähän tämän kokoinen viiva ja sitten nämä niinku pallojen reunat pitäis niinku koskettaa sitä niinku viivojen niinku kärkiä vastaavaa olevina. What about it? Katsotaan, että tässä pitäisi niinku olevina jotakin. Ai niin jo! Tästä pallosta pitäisi lähteä tämmönen hassu kaari niinku... näin. Ja näin kaiketi. Ja sit näistä pallosta pitää lähteä niinku... kaari tuohon pisteeseen. Mikä piirrän tänne kyhden pisteen. Sitten tästä pitää lähteä kaari tänne. Ja tästä pisteestä pitää lähteä kaari niinku tonne ja... tää kohta aina pitää niinku miettiä, että miten miehen tämän kohdan tätä olevina väsään sellainen oikein. Tehän pitäisi olla varmaan silleen, että niinku pitää katsoa, että tässä niinku
tässä on tää pallo ja tossa toi piste, niin tää pallo ja pisteen välillä on tämä viiva menee niinku tuohon suuntaan. Ja koska se menee tuohon suuntaan, niin meidän pitää niinku yrittää saada sieltä T, joka on kääntynyt. Eli jos se menee kerran saa tuohon suuntaan, niin mun pitää piirtää tuohon väliin toi viiva, että tästä muodostuu tämmönen hassu T-kirjain. Ja koska tossa on T, se tarkoittaa sitä, että tää piste, niin tämä viiva, niin tämän viivan tämä kärki perspektiivin takia pitäisi muodostaa perse tämän pisteen kohdalla, tämän pallon kohdalle, joten laitetaan tohon viiva, noin. Ai. Me yritetään katsoa jatkuvasti niin kuin sääntöjä, miten piirtää niin kuin suht hyvän näköistä paskaa aikaa, mutta myös tuntuu, että minä teen itselleni sääntöjä tosi surkeasti. Ja minä en kuuntele kenenkään ohjeita, että miten piirtää korrektista paskaa, koska minä en halua kuunnella, tai minä en ensinnäkään halua kuunnella mitään muiden neuvoja, ja toiseksi minä en tai toiseksi minä haluan, että minä kehitän oman tyylini ja kaikkia vastaavat, että ette rupee mulle nyt mitään homoilua. Ja että minä ymmärrän, että se on hankala ja kaikki tällaista paskaa. Voi kiinnostaa te. Työ ette ole kiinnostavia. Jos ootte, niin tulkaa Skypeen keskustelemaan minun kanssa kiinnostavista asioista. Olen Skypeessä sun tyrtsi. No niin, nyt minä paljastin itseni, nyt menkää katsomaan mun Skypeä. Jos me niinku ruvetaan puhumaan puhelin, tai siis niinku Skype-puhelussa tätä vastaavaa, niin prepare your anus for boring conversation, koska minä en välttämättä jaksa puhua sulla. Sen takia, koska minä olen niin vitun autistinen persoona ja en uskalla puhua ihmisille välttämättä. Nyt mulla on kyllä uskallusta, mutta saa nähdä sitten ensi kerralla, jos mulla ensi kerralla ei ole minkäännäköistä uskallusta. Voi jumalauta. En mä oikeastaan autistinen, mä oon Asperger-lehmä. Voi helvetti. Pitää tätäkin mainostaa kaikille ihmisille, että kaikki ihmiset. Ja sitten ihmiset tuli silleen, että ei se Asperger mitään oikein vaikuta sun elämään. Äläpäs rupee nyt tuntumaan oloasi kuitenkin fiksummaksi tai jotain vastaavaa. Tai ei fiksummaksi tai ei fiksummaksi, vaan siis erikoisemmaksi. En mie sano, että mun Asperger sen takia, koska mä olisin niin kuitenkin erikoinen. No vähemmän erikoinen kuin ketkään, kuka nyt tätä edes kuuntelee. Että käytä oikein oikeastaan minusta erikoisempi on, jos ette keksi mitään erikoista itsestänne. Jos olet joku talontekijä tai vastaavaa, en mä tiedä mikä se ammatillinen nimitys on, mutta jos te teette taloja, niin ette työ ole erikoisia niin kuin sen kannalta, että te olisitte mukaan originaaleja, koska kaikki nyt taloja menee rakentamaan, koska sit saa hyvää rahaa palkaksi. Kattoo sitten animaattorihommaa, niin ei mulla ole mikään suuri niinku palkka, mutta minä voisin ainakin sanoa, että tämä animointi ja piirtäminen on suurempi työ kuin talon rakentaminen. Tosin, tai siis niinku rankempi. Ei välttämättä muskelia tarvi, mutta pitää niinku kauheasti keskittyä ja kauheasti pitää jaksaa, niin kärsivällisyyttä pitää olla kauheasti. Pitää olla kauheasti kärsivällisyyttä ja pitää olla kauheasti niin kuin jaksamista ja mikä nyt olikas se yksi hassu sana. En muista yhtä hassu sanaa, mutta sitäkin sun pitää olla. Mielikuvitusta pitää olla paljon. Jos tykkäätte tisseistä, niin teillä pitää olla mielikuvitusta tehdä niissä tissin näköisiä. Teillä pitää olla mielikuvitusta tietää, minkä näköisiä tissit ovat. Mulle tyttöystävää tai mitään, niin ja eikä minkä näköistä seksuaalista suhdetta kenenkään kanssa, joten mulla on hankala tietää, miltä tissit näyttää, koska emme käy katsomassa internetistä semmoisia asioita paljon, ainakaan minkä näköisessä järkevässä mielentilassa. Joten mietin sen näköisiä, kun teen. Ja minä en välttämättä halua kehittyäkään sen kanssa, koska mä oon tyytyväinen siihen, mitä paskaa missä on aikaa. Paitsi tähän! Tää näyttää hyvin epämiellyttävältä. Katsotaan, mitä mä pystyn korjaamaan tilanteen. Ai. Mm.
helvetti. Kylläpäs minä elän. Voi hyvä luoja. Mie katoin tuon jostakin tutorialissa tän niinku tissien piirtämistä vaan, mutta fuck that shit. Tehdäänpäs mun omalla tavalla. Elikkä... saa aikaa kaksi hassua muotoa ja... noin, tissit, olkaa hyvä. Ja nyt pitää vaan miettiä, minkä näköisen kasvon mie tälle tsikulle annan. Jos jotakuta tää humina häiritsee, niin mitä vittua te vielä täällä teette? Ja tässä on nähty se posken alku, joten tohon sitten rakennetaan poski. Noin, nyt sillä on poskikin. What about it? Seuraava vaihe. Pupsal joku. Mä en ketä kuule. Ai että. Elikkä seuraava vaihe. Seuraava ihmeellinen vaihe. Otetaan toinen leijeri. Mä nyt vaan ruvetaan tekemään jotain hassuja juttuja. Esimerkiksi tossa on korva. Tohon mä asetan silmän. Ja tämä on ärsyttävä kohta, että piirtämistä pitää rakentaa viivoja. Ja viivoja on tosi epämiellyttävä piirtää. Ja mä oon piirtänyt tätä hahmoa, mitä mä nyt piirrän tosi monta kertaa, että... mun pitää... keksiä jotain muuta hienoa piirrettävää. Noin. Noin. Hyvä luoja. Jos joku oikeesti niinku rupee miettimään, että animaatio pelkästään vauvaa ja paskaa, niin kyllä ihmiskunta on väärässä. Ei oo nähnyt sitten kenenkään animoivan verta, jos semmonen mielikuva on jollain. Mä en muista, mutta joku leffa on kuitenkin tehty niin kuin K-18, että jos kerrassa joku on semmosenkin K-ratingin saanut aikaa, niin kylläpäs siinä sitten ei ole mitään valittamista tai mitään vastaavaa niin kuin järjettömiä ihmistä, en mä tiedä. Niin siis siinä ole mitään valittamisen varaa niin kellään ihmisellä, joka kuvittelee, että animaatio on mukaan vauvelle tarkoitettu. Hyvä luoja. Mä haluaisin nyt saada edes jotain aikaa tässä. God damn it! Tätä me tarkoitan sillä, että pitää olla kärsivällisyyttä. Siis mä voisin kyllä on mulla kärsivällisyyttä, mutta... mä en tykkää piirtää viivoja, koska mä en ole koskaan hyvää viivatyötä aikaa pelkällä piirtämisellä. On täällä toki nyt tämmönenkin työkalu, että sä pystyt niinku ottamaan tossa vaikka ton ja... sitten vaan... tehdä niinku tälläin, mutta kun tää on valheellinen tapa. Siis ei ole valheellinen, vaan siis tää on huijausta. Mä en tykkää huijata piirtämisessä. Animaatiossa mä voin huijata jonkun sen verran, mutta mä en halua käyttää hiirtää mihin. Voi hyvä luoja. No tää on nyt tämmönen hassu video, missä ei ole mitään järkeä, mutta mitä teetään silti sen takia, koska tämä oli hauskaa tehdä ja vain melkein 15 minuuttia on saanut aikaa niin tämän videon kuvatessa. Ja yleensä kun me piirrän, niin piirtämisessä voi kestää 2-3 tuntia, mutta siis niin jos me piirrän kokonaisen kuvan ja kaikkea tällaista. Mutta tämä meni vain 15 minuuttia. Nyt mä ainakin tiedän, että mulla ei ole yhtä kärsivällisyyttä enää mihinkään. Haluaako kukaan kuunnella mun valitusta lisää? No pyytäkää kommenttisektiossa, niin mä varmaan teen lisää. En mä tiedä, ketä kiinnostaa. Ei minua. Moikka!